Unohda dieetit. Tämä yksi asia mullistaa sun ruokavalion vuonna 2025, ja se asia on kuitu. Kuitu on muun muassa erilaisia hiilihydraatteja, jotka kulkee ainakin osittain ihmisen ruoansulatuselimistön läpi. Keho ei siis pysty pilkkomaan niitä, mutta niistä on silti paljon hyötyä meidän terveydelle. Ravintokuitu muun muassa lisää kylläisyyden tunnetta ja vähentää ummetusta. Eli suolisto toimii kaikin puolin paremmin. Syö ravintokuitua, koska samalla sä ruokit sun hyviä suolistomikrobeja. Ja niitä kannattaa ruokkia, koska ne auttaa meidän puolustuskyvyssä, ne tuottaa joitakin vitamiineja ja ne voi jopa auttaa mielenterveyden ylläpitämisessä. Riittävä ravintokuidun saanti auttaa myös painon hallinnassa, koska silloin mahalaukku tyhjenee hitaammin. Ja tää on hyvä juttu kaikille, koska silloin myös ravintoaineet imeytyy paremmin. Kuitua on helppo lisätä ruokavalioon, koska sitä on tosi monissa ruuissa. Syö täysjyväviljaa, palkokasveja ja erilaisia hedelmiä ja vihanneksia. Silloin sä saat ravintokuitua ja muita tärkeitä ravintoaineita.